kanssa Rahve. Eli se on tossa taustalla, että se kuuluu tossa sitten. Vai? Heo! Joo. Joo. Eli me kuvataan nyt tämmöstä, tai mä kuvasin jo silloin yhden, osa taisi nähdä sen jo, mutta mä kuvaan nyt toista. Eli mä kuvaan nyt mun kaverin kanssa. Hei Valtteri, mä terrorist. Joo. Onks säkin? On. Tai niinku tuksakin. Ja tiedoksi katsojille, jos te haluatte olla mun kanssa tiimikaveri, niin mun nimi on mikä se on? Finland joku. Niin, Finland. Eli terroristeja. Hei, täällä on lämmittelyä. Lämmittely. Ootakaa, mun hiiri on liian nopea. Miten tää voi olla näin nopea? Hei, tuolla on joku snipu. Miten täällä on näin valos? Juu. Miten tää on niinku näin valkoinen? Niinku... Se on vähän järkyttävä. Hei, tuolta Muistakaa kaikki katsojat tilata Valtteri. Joo. Aukesko tämä jo? No niin, nyt me päästään oikein päin. Noin, yksi tappo. Okei. Aloitetaan. Joo, menisikö tällä vai säästäisikö rahaa? Mä menen Tech 9. Joo, se ampuu mukavan nopeasti. Mukavan nopeasti. Jäädä tänne kämppään vaan. Tuolla menee joku auto ulkona. Mä jään tähän, tästä voi... ei. Tästä voi hyvin vähän kiertää. Hei Valtteri, missä sä oot? Täällä, mä hypin. Täällä ylhäällä. Ai, tuolla ihan ylhäällä. Tuolla on joku, tuolla on ylhäällä. Tuolla katolla on kai. Valtteri, tuo auttaa! Joo, missä sä oot? Mä menen tonne ylös. Joo. Siis päästä, mut mä oon tänne saakeliin. Ja nyt mä oon katolla. Joo, hei, yes, mä tapoin. Nyt voi hypätä. Joo. Mä hyppäsin katolla. Avattiinko tämä? Ei, tää ei aukee. Vai... No aukee se varmaan jo. Mä säästän rahaa. Joo, mäkin säästän. Kuoliks sä jo? Joo, sä sait yhden tapoa äsken. Ja sain. Me johdetaan muuten kaikki yksi. Joo. Niin mä otan sua täällä ulkopuolella. Onks sä... Ota. Et sä toi joo. No joo. Ihan Siis, sama. Hei. Tuolla on muuten joku. Tuolla on joku. Missä sä oot? Täällä. Siinä. Mä hypin tässä sun edessä. Pop. Mä kuolin. Hei, Valtteri, spektaap. Joo, oota, mä kuvaan sua. No niin, spektaap. Joo, oota. Joo, tässä... Ei! Okei. Mä ei pääse. Finland on Roopen nimi. Joo. Siellä ei oo ketään. Hei, sun takaa tulee. Tää on mukava. Täältä vai? Siellä on vasemmalla. Люди, а кто знает, как Onkohan se joku скины hämmis? сайтов вводить? Ei, se on Через какое количество времени? panttivan. Ja mä en osaa enää suomea. На каждом сайте по-разному. На кейс for real через сколько? Через неделю, Панки через вам. месяц. Там написано. Mene sieltä ulos ja siitä vasemmalle vaikka, niin siellä ylhäällä ei oo ketään Ну ainakaan. тогда просто проебал. Tää on mukava auttaa. Hei, sinä alalla. Ase. Joo, En mä sitä ota. Täällä on. Hei, joo, sieltä. Давайте, он сзади сейчас. Тäällä vai? Oota. Дим, ко мне шестого откроется, я смогу шестого переводить. Joo, okei. Okei, mä oon näköjään vikkaan. Ты какого числа купил КС? Onks se toi? Joo, se on. Я не... Nais, mulla on joku ase. Mä ostan AK nytten. Mä ostan P90. Itsi. Joskus tää mun hiiri on liian hidas ja joskus liian nopea. Tuu ulkopuolelle. Heitä tonne HE, tonne ylös. Mä menen helkkiä liikaa.
Ja mennään tosta vasemmalle. Mä heitin katolle. Ei, siellä on. Mä menen tappaa katolle. Tommosen. Ei kun vitsi mä kuolin. Valtteri mä spektaa sua. Joo. Se pektaa on ihan rauhassa, mä kuolin jo. Okei. Tuolla on aivan jumalattomasti tuolla ylhäällä. Ai katolla. Niin. Mitä ihmettä siellä on? Äsken siellä oli ainakin 5 jäbää. Nyt siellä on 2. Ei tulla katossa, se on joku reikä, mistä pääsee sisään. Oo. Okei, tota mä en. Täällä. Mä oon täällä Raitsikan luona. Okei. Mä seuraan täällä vähän peliä. Капец, на этой карте невозможно играть за спецназ. Katsu. Вместе работать, то реально. Niktos 68 oli, sai eniten tappoja. Valtteri aika hyvin 3-0. Joo. Niktos 68 on 4 tappoa. Kato meidän parasta pelaajaa, sillä on 8 tappoa. Mulla on 0 tappoa ja 2 kuolemaa. Mulla on 2 tappoa ja 2 kuolemaa. Mä oon paras tyyppi, joka osaa pelata. Mä en oo kuollut. Aukea! Mitä mä menen? Seesam, aukena. Mä menen katolle. Ei kun en menekään. Apua. Valtteri tuu jeesaa noit toi ampuu tuolla. Hei täältäkin pääsee. Anna se mulle! Tästä tuo. Voi Tuolla vitsi, mistä toisella muuta katolla. ammuttiin? Heppa! Vitsi mä vihaan noita sniper-hyypiöitä. Ja kun täältä vasta saakin niitä tyyppejä ammuttua. Капец, у вас там крыши реза, что ли? А вы серьёзно Valtteri, крышку пошли? Не могу. juot sä mitään? Nytte mä aloitin, joo. Mä otan nyt vielä AK:n. Tää on tosiaan. Mäkin jotaako. Ei kun mä en saa vittu rahaa. Ostan tommosen ja tommosen. Ei vittu, mä en kerran ostaa. Aukeeko tää ovi? Häh? Eikö ne minä aukeeko toi ovi? Mut ei se varmaan Valtteri, missä sä oot? Täällä yhden panttivangin luona. Eli? Oota, tuolla katolta tulee jätkiä. Tai sieltä tippuu ainakin laseja. Missä sä oot? Täällä yhden panttivangin luona, mä en osaa selittää. Okei, ihan sama. Joo. Mä ajattelin, jos sä tarvitset vähän apua. Ei. Hei, tuolla on yksi. Täällä alhaalla! Mä kuolin jo. Joo. Vitsi, mulla ei enää varaa AK:hon. Mulla oli vaan pelkää T9. Hei, paljon mani sulla? Valtteri, älä osta ikinä Zeussia. AK. Miksi mä en pääse tästä? Joku heitti flashbangi. Joo. Miksi tosta ei pääse? Plussi! Tulee yksi. Go itinä, hui! Ei! Selkään tulee taas. Mä en ymmärrä mikä ongelma mulla on, että selkään tulee aina tai niinku ammutaan ylhäältä selkeästi. Ai mitä? Joo. Eli Niktos 68 on 11 tappaa. Vitsi, kyllä mä ostan ton AK, vaikka AK on joskus aika rasittava. Hei, mistä päästiin sinne ilmastoon? Tuolta. Tonne. Missä Valtteri sä oot? On menossa ilmastointireijälle. Eli? Eiks Tiimissä ole ilmastointireikä? Siis mä kadotin sen. Ai tuo! Hei mä näen sut. Mä tuun sun perälle. Mä en pääse, tää läskee. Vielä kaatoo mun limsa tosta. Ei mene! Koita mennä tosta ylös. Miten? Kato nyt kuka Pitää mennä pompaa. sitä, millä sä meet kyykkyyn ja hyppynappia yhtä aikaa. Hai kato.